No niin, eli tässä nyt sitten vähän lisää steppimoottori- ja magnetometritestejä. Eli setup näyttää nyt suurin piirtein täältä, eli tuossa on noin 2 laatikkoa vastakkain ja siinä on magnetometri ja siinä on moottori suurin piirtein samalla tavalla kuin ennenkin. Ja nyt moottori on sitten myös kytketty tuonne kontrolleriin, eli sitä voidaan tarvittaessa myös pyöräyttää haluttu steppimäärä magneettisten mittausten yhteydessä. Mutta aloitetaan vielä ensin ihan vaan pyörittämällä sitä sormin tällä tavalla periaatteessa niin kuin tuntuva pykälä kerrallaan. Ja katsotaan, mitä se näyttää näytöllä. No niin, eli nyt on juuri laitettu mittaus käyntiin. Tällä hetkellä tämä on taustaa, eli moottori ei ole vielä asetettu magnetometrin läheisyyteen. Asetan sen nyt. Nyt nähdään, että se sitten asettuu yhdelle tietylle tasolle. Nyt käännän sitten sormella tätä moottoria 1 pykälän. Se menee toiselle tasolle. Käännän taas, tulee tänne. Käännän taas, menee tonne. Nyt huomatkaa, että nämä kumpikaan ei ole se alkuperäinen taustan taso. Tämä on selvästi alempi ja tämä on pikkusen ylempi. Mutta nyt katsokaa mitä tapahtuu, kun mä otan step-moottorin enable johdon, laitan sen kerran 1 ja sitten takaisin 0. Ja se palaa tasolle, joka on hyvin lähellä sitä alkuperäistä 0 tasoa. No niin, taas on laitettu juuri mittaus päälle. Ja nyt näette, eli softaa on muokattu siten, että 5 sekunnin välein softa pyöräyttää. Nyt mennään, pyöräytään steppimoottoria, eli nyt mennään full step moodissa. Ja tätä pyöräytetään aina 9 steppiä kerralla. 9 sen takia, että se on 2 jaollinen luku plus 1, eli no suomeksi sanottuna pariton luku. Ja nyt nähdään, eli siellä on 3 tasoa, minne se asettuu. Eli se menee aina huipusta 1 välitason kautta sitten toiselle tasolle, kun sitä pyöräytellään. Tämmönen magneettikenttä saadaan eri asentojen yhteydessä full step moodilla. Nyt sama kuin edellä, mutta tällä kertaa half step moodissa. Nyt nähdään, että noiden huippujen välillä niin 1 välitilan sijaan on 3 välitilaa ja nähdään myös, että nämä mitut magneettikentät niin ne ei mene ihan symmetrisesti tuossa niin kuin alhaalta ylös ja ylhäältä alas. Mutta niiden ylös menevien tasojen ja alas menevien tasojen pitäisi kyllä toistua aika hyvin. Täältä näyttää, kun mennään half step moodissa. Ja nyt sitten mennään 4. steppi moodissa. Tuossa itse asiassa nähdään jo ensimmäinen pudotus. Ne alkaa todella huonosti havaittavia jo nämä levelien pudotukset, mitä tiheämpään steppaukseen mennään. Sitten nyt näissä transitiokohdissa myös niin nähdään tommosia aika teräviä piikkejä, mutta ne
varmastikin tulee ihan tosta virtapiiristä itsestä, eli nyt siellä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siellä on tuolla on jälleen kerran, tuossa alkaa todella huonosti erottua, mutta kyllä tuossa on periaatteessa eri tasot. Nyt itse asiassa niin steppimäärä, mitä käännetään tässä 4. steppauksessa, on 33. Sitten vihoviimeinen testi, eli nyt ollaan taas laitettu päälle, mutta ei ole moottorin siinä vieressä. Tuon sen nyt viereen ja se täällä pyörittelee jälleen itseään, mutta nyt sillä erotuksella, että se laittaa itsensä joka kerta standbyin pyöräytettyään. Eli toi nykämä tossa oli se, kun tää moottori tuotiin tähän, mutta nyt se on pyöräyttänyt itseään monta kertaa. Joo, nyt mennään muuten jälleen kerran full stepissä, eli voin kommentoida kameran ulkopuolelta, nyt pyöräytti. Nyt pyöräytti. Nyt pyöräytti, datassa ei näy mitään. Ja sitten loppuun demonstroidaan vielä tää, eli otetaan irti tämä steppipiuha, eli nyt se ei enää sitä pyöräytä. Otetaan se vielä tuohon maahan. Sitten enable-piuha. Kerran maahan, kerran käyttikseen. Ja nyt takaisin maahan.